Lämpökompostorin valinnassa kiinnitä huomio kestävyyteen, käytön helppouteen, ilmavaan rakenteeseen ja lämmön eristykseen. Jatkuvatoiminen laite on kätevä biojätettä kompostoidessa. Se voi olla joko alta tyhjennettävä tai kaksilokeroinen. Komposti tarvitsee toimijakseen happea, oikean määrän kosteutta ja sopivassa suhteessa ravinteita, eli hiiltä ja typpeä. Kuumavaihe on noin 20–30 cm syvyydessä massan pinnasta mitattuna. Seosaine edistää tehokkaasti lahoamista ja ehkäisee hajua. Seosainetta ovat muun muassa kuivat lehdet, haravointijäte, oksa- ja risuhake, kuorike sekä turve. Sekoittamalla eri aineita keskenään saat hyvää seosainetta. Kun laitat biojätettä kompostoriin, niin peitä se aina riittävällä määrällä seosainetta. Seosainetta lisätään vähintään puolet biojätteen määrästä. Eli biojäte peitetään hyvin seosaineella. Hyvin toimiva kompostori ei haise, pysyy lämpimänä ja jätemäärä painuu kasaan. Puolikypsä kompostimulta saattaa olla toisille kasveille liian voimakasta, mutta voit laittaa sitä kohtuullisesti katteeksi aitapensaiden tai puiden juurille.